Olen Niina Eränpalo, liikunnanohjaaja, valmistunut Sulvallan urheiluopistosta vuonna 1994. Liikunnan alan koulutuksia on jatkanut sitten myöhemmin, eli olen Vierumäellä tehnyt liikunnan AMK:n ja sitten Haaga-Heliassa opettajan opintoja sekä näyttötutkintomestarikoulutuksen. Tällä hetkellä työskentelen urheiluopisto Kisakeskuksessa liikunnan opettajan työtehtävissä, eli siellä vastuualueena on vapaan sivistystyön kurssitoiminta, kuntokympin eli tämän lisäopetusluokan opettaminen, liikunnan ammattitutkintolaisten opettaminen ja oikeastaan hyvin monipuolinen laidasta laitaan työskentely eri-ikäisten ihmisten kanssa. Se vaihtelee. Aina välillä innostun eri asioista, välillä tykkään lenkkeillä, juoksen puolimaratoneita tai sitten tällä hetkellä tykkään pelata tennistä, tanssitunneilla käyn, talvisin laskettelu, hiihto. Oikeastaan koirien kanssa kävely on varmaan siitä arkiliikunnasta tällä hetkellä se suosituin. 10 vuoden päästä olisi toisaalta aika mukava, jos ehkä olisi jossain ulkomailla mahdollisesti tekemässä jotain lyhyt aikaista pestiä tai sitten jossain liikunta-alan järjestössä, mahdollisesti pääkaupunkiseudulla, mutta en oikeastaan pidä huonona vaihtoehtona, että olisin edelleen urheiluopistossakaan töissä, koska se on kyllä omasta mielestäni ihan unelma työpaikka.